Paavo Heininen oli Afrikassa 2002 ja sävelsi siellä materiaaleja teoksiin, joita ei vielä ollut olemassa. Ja sitten tuli yllättävä suruviesti Suomesta, Erkki Salmenharra oli kuollut. Tässä nyt kuultavassa teoksessa on lähtöaiheena Erkki Salmenharran nimikirjaimet ES. Teokseni Pianolle ja uruille syntyi 2001 sävelletylle pienelle A Piacer-sävellykselle. Piano ja urku pistetään leikittelemään keskenään ja siinä yritetään juosta kilpaa ja kampittaa toista, viedä toiselta elintilaa ja samalla pitää hauskaa yhdessä. Kaikki rakentuu toverillisuudelle ja leikkisyydelle sille, että yhdessä on kivaa ja vaikka vähän tönäisi toista ja kampittaisi toista, niin sekin tapahtuu pelkästään siitä, että soittaminen on niin helkkarin kivaa. Piano ja urut on instrumenttiryhmänä sellainen, ettei sitä kovin moni uskoisi olevan olemassakaan tai että se toimisi, mutta se toimii valtavan hienosti. Piano on solistinen instrumentti, jossa on voimakas atakki, ja urut on instrumentti, jossa kuuluu kokonainen sinfoniaorkesteri. On siis niin, että useat näistä pianourkuteoksista, joita mekin olemme soittaneet vuosien varrella, ovat kuin konserttoja, jossa urut ovat orkesteri ja pianosolisti. Toisaalta aika usein käy myös toisinpäin, että piano säestää urkuja, joka solisteeraa rauhassa. Jopa sellaisissa tekstuureissa, missä urut pauhaavat täysiä, piano kuuluu lävitse, koska pianon alukkeet ovat niin erilaiset verrattuna urkuihin. No niin, nyt täytyy taas kaivaa tämä noonikäsi esiin. Tosi mulla ei ylepi nämä kaikki, että joudun jakamaan niin kuin jotenkin näin. Ehkä tämä kuulostaako hyvältä? Tuolla täytyy jakaa vähän toisin, eli näin. Sitten laskaa näin. Ja sitten nämä noonit. King Kungs Duplex 252 syntyi Jouko Linjaman ja Paavo Heinisen yhteistyönä siten, että toinen sävesi toiselle instrumentille ja toinen vastasi siihen toisen instrumentin osuudella. Syntyi leikittelevä toverillinen teos, mutta samalla teos, jossa toisella oli mahdollisuus omalla tekstuurillaan yrittää tuhota toisen tekstuurin. Heinisen dissonanssit muuttuivat reheviksi harmonioiksi Jouko Linjaman tekstuurin myötä. Konsertin päätteeksi soitamme tämän Olli Kortekankaan Liida Vingar partiita pianolle ja uruille. Tää on aika hurja, kuinka ne siivet todella on laajat. Siis tässä on tämä virsi elää täällä pohjalla. Mua siipeissuojaan kätke. Olemme Annikan kanssa pitäneet todellakin hauskaa yli 20 vuotta soittamalla erilaisia teoksia, paljon kantaesityksiä, paljon teoksia myöskin 1800-luvulta harmonille ja pianolle. Tämä on ollut uskomaton matka. Tule kuuntelemaan meidän juhlakonserttia. Silloin kuullaan pelkästään musiikkia, joka on syntynyt 2000-luvulla. Uusinta, uutta suomalaista musiikkia.